Joo, se on lauantai. Lauantai-ilta. Käypäs kahtomassa tuossa torilla. En tiedä kerkiäkö ennen, sillä pitäisi jouluavuus olla. Niin. Käypäpä kahtomassa, onko siellä joulupukki? Onko joulupukkia torilla? Ai ai. Onko siellä joulupukki vittu? Vois repiä parran pois, sanon, että... Sillähän se levittää, onko se oikea pukki, niin repiä tämän parasta vähän. Niin. On siellä ollut nyt joku on se varmaan loppunut se avuas nyt kun jouluavuas tulee, kun tullaan noin paljon ihmisiä tuolta. Vähän tuntuu täällä, että täällä tuossa porukka pyörikö puolukka pilussa täällä liikenteessä saatana. No onpahan jos nyt kamera päällä, jos teille jotta vitu urpoja tullo, niin aatosakkaansa. No mikä vittu siellä nyt maksaa saatanaa? Vittu 2 vuotta seestään tässä nyt perkele. Miten voi näin pienessä kaupungissa tämä liikenne tökkiä näin pahasti? Vittu, minä 2 vuotta olin tuossa nyt, niin ei vittu. Tuolla on joku jono, että olisiko se joulupukki tuolla. Siihen on tullut joulukuusi. Joulukuu on koristeltu, pukki istuu putkassa. Semmonen joulukuus on siinä. Ei kun tuollahan se on se joulupukki saatana. Joo, ne on kaikki menossa tuonne joulupukin kanssa ottamaan valokuvia. Pitäisikö itsekin mennä? Pukin. Olis voinut itsekin kyllä käydä pukin kanssa ottamassa valokuvaa, mutta... Näyttää olevan niin saatana monen jonotus. Tämä on kauniit ja rohkeat osa 5. Olitko siellä luollut Brugen pillua salaa metsän kolossa? Brugen olet tuottanut koko suvulle häpeän. Nyt täällä haisee pillu. Bruke, missä sinä olet? Minne sinä olet hävinnyt? Stefani! Stefani tässä on! Stefani tässä on sulle kukkaa! Tämä on suvun perinnekukka. Viettämään Eerikille pienen latoon. Viettämään kukkalatoon! Stefani tulee kohta tänne! Viettää Eerikki piiloon! Joo, eli se on nyt tämä Potturadion WhatsApp ja faninumero vaihtunut, että mulla on tuosta puhelimessa kortin irrotin siitä ja tuota rupesin sitä käyttämään tuossa puhelimessa ja tuota niin laitan tuohon sohvan laajalle, niin se pientyi semmoiseen mustan kaverin suuhun, niin meni tämän Bruno, niin Bruno söi sen kortin vittu. Mutta se nyt ei haittaa, mulla näitä numeroita on, niin tuota... Elikkä tuo on 0414908018, sillä mennään nyt jatkossa. Radiossa ja kaiken munkin toimessa, niin se on se sama paska ja tuota... Näin pois päin. Tähän minun piti muuta näyttää. Sitähän minun piti näyttää tieltä YouTuben puolelta, niin Minä olen tänne nyt tehnyt tänne YouTuben puolelle tämmöisiä soittolistoja. Eli tuosta löytyy niinku chat ruletti videot, englanninkieliset videot, pelivideoita, chilisyönnit ja spesiaalit kaikkea muuta ja tuosta sitten löytyy pillupoliisivideo ja sitten Preko-video, eli se on se video, mistä se KR-peli ilmoitettiin, missä se pillupoliisivalo on. Ja sitten on Preko-video, eli
se on se video, että minkä takia minä rupesin vihaamaan sitä preikkoa. Ja tuolla on sitten tarinavideot. Eli minä olen vähän nyt laatellut tuolla, että niitä on helpompi löytää sitten. Eli ne löytyy sieltä vaikka tuolta soittolistosta. Soittolistosta ne. Mutta kahtokkee sieltä. Niitä kun aina aika paljon kysellään noita yksittäisiä videoita, mistä löytyy se ja se ja. Minä olen niitä koettanut nyt lyödä vähän tuolla omin ryhmisen, niin jos se vähän helpottaa sitä touhua. Ja ciao!